Päivää ja tervetuloa taas kaksitahtilaatokselle. Tällä kertaa selvitetään jälleen yksi epäilys, miksi mopossa ei ole 20 heppaa, ja sitten selvitetään epäilyksiä, mitkä oli siinä kuivakytkimessä, että miksi se ei auttanutkaan. Ja lopuksi paljastetaan suuri suunnitelma, millä saadaan loput hevosvoimat tällä kesällä. No niin, nyt mulla on taas tää pytty tällä tutkimuslaboratoriossa. Ja nyt olisi taas aika vähän muokata tätä pyttyä. No nyt yksi juttu, mitä moni on sanonut jo aika kauan aikaa sitten, että minkä takia tässä ei ole niin paljon tehoja kuin pitäisi olla. Niin se on se, että ne on niin isot nämä mun huuhtelukanavat. Nämä on niin suunnilleen tuplasti isommat, mitä tyypillisesti on tämmöisissä pyttyissä. Ja sitten se oletus on, että ne on niin vaan liian väljät, että se virtausnopeus on liian hias näistä. Ja mä oon tietysti itse ollut eri mieltä. Mä oon ollut itse sitä mieltä, että ei siinä ole väliä sillä virtausnopeilla, koska jos ne on näin isot ja sitä seosta mahtuu tähän heti tämän sylinterin juureen tosi paljon, niin sitten kun se putki tekee se alipaineaallon, niin se saa helposti kahamastua tästä sitä seosta tänne. Tai kahamastua. Sitä ei kukaan tiedä varmuudella, että miltä se virtaus oikeasti näyttää näistä. Ja joskus kauan aikaa sittenhän se näytti siltä, että tämä mun pytty on melko susi, että ei tässä ole edes 10 heppaa tehua ja viilatusta vakiopytystäkin voi saada yli 10 heppaa. Mä oon itse sen nähnyt, että siitä voi. Mutta nyt se tilanne on aika lailla eri, koska mä oon löytänyt niitä ongelmia tästä. Lähinnä se oli tämä pakopuoli, että se oli liian ahas. Ja nyt tässä on 13,5 heppaa takarenkalla. Ja kampiakselilla on jo melko varmasti 15 heppaa. Eli ei tämä ole suinkaan susi tää pytty. Ja se mun mielestä todistaa, että ei näillä huuhtelulähtöillä ole niin suurta merkitystä. Koska jos nämä on yli tuplasti isommat kuin semmoisella normipytyssä, ja jos sillä on joku iso merkitys sillä virtausnopeilla, niin kyllähän tämän pitäisi olla susi tämän pyty. Ja nyt mä haluan vastauksen siihenkin juttuun. Mä kokeilen pienentää nämä ja katsotaan, että mitä se tekee. Mä veikkaan jo tässä heti alkuvaiheessa, että ei vaikuta paljon mitään. Ja nyt mä oon 3D tulostanut tämmöiset pienemmät kanavat. Nämä on muuten täysin samanlaiset, mitkä tässä on, mutta ne on tästä alusta kapiemmat. Ja sitten nämä saa työnnettyä tänne. Ja nyt mä vaan täytän epoksilla nämä sisäreunat. Ja nyt, että miksi tämän pitäisi vaikuttaa, luultavasti ei vaikuta, mutta minusta siihen on 3 eri teoriaa. Ja ensimmäinen on se virtausnopeus. Ja sitten toinen on taas ne resonanssit näissä kanavissa. Ja sitten 3 on turbulenssi. Eli nyt tämä virtausnopeus on kaikista helpoin selittää. Eli se olisi että tässä pienemmässä kanavassa se olisi virtaa nopeammin ja sitten sitä ehtii virrata enemmän tänne sylinteriin. Ja sitten toinen on tämä resonanssi. Se on aika vaikea selittää, mutta sitä mä koitin selittää siinä jaksossa 21. Siinä oli niitä imuaaltoja. Eli jos tässä on se kampikammio ja sitten on se sylinteri tässä. Ja sitten tässä kylässä on kuvitteellinen huuhtelukanava. Ja sitten oli se mäntä ja imukanava. Niin nyt kun tämä mäntä teki se alipaineaallon, mikä menee tänne imukanavaan ja sitten se tulee täältä takaisin. Ja sitten joillain kierroksilla se pääsee tästä huuhtelukanavasta tänne männän päälle. Ja joillain kierroksilla taas ei. Niin sitten tämä huuhtelukanavan pituus vaikuttaa siihen, tai tämän kanavan pituus ja tilaavuus, niin se vaikuttaa tähän resonanssiin. Ja se joko sitten paranee tai ei. Jos muuttaa tätä kanavan tilaavuutta, niin se resonanssi sitten siirtyy eri kierroksille. Joo, ja itse mä en usko kumpaankaan näistä. Ja sitten 3, mihin minä uskon, on tämä turbulenssi. Ja se on sitten tällainen juttu, että jos tässä on sylinteri ja sitten tuossa mäntä, ja sitten tässä on se huuhtelukanava, niin jos mulla on aluksi tämä sisäseinä on vaan tämmönen pallo, niin kuin se nyt on, se on tollanen aika lyhyt, niin silloin kun siinä on se huuhtelu käynnissä tuossa pytyssä, niin mä ainakin itse kuvittelen, että tässä alla se seos on vielä tämmönen aika sekaava pallo. Ja sitten se vasta täällä yläpäässä ehtii mennä tämmöiseksi yhdensuuntaiseksi virtaukseksi. Mutta sitten jos mä täytän tuota kanavaa sillä, että se on tämä sisäkurvi on tämmönen isompi, niin sitten sen pitäisi olla jo tässä kanavan alkuvaiheessa sellainen aika yhdensuuntainen se virtaus. Sen pitäisi kiinnittyä tähän sisäseinään paremmin. Eli siinä pitäisi olla vähemmän turbulenssia.
Ja sitä turbulenssia ei yleensäkään haluta tänne, koska silloin se virtaus ei ole tehokasta. Eli minä olen itse sitä mieltä, että jos tämä vaikuttaa jotakin, niin se johtuu tästä. Eli nyt ne, jotka veikkas, että tässä ei ole sen takia paljon tehoa, kun se virtausnopeus on liian pieni. Jos tämä auttaa, niin sitten varmaan joku sanoo, että mitäs minä sanoin. Mutta mun mielestä siinä on 3 eri mahdollisuutta, että mikä siinä voi vaikuttaa. Niin, kuten yleensäkin, niin eipä ole kovin helppo juttu. No, mutta minä tiedän sen jo, että nämä ei vaikuta mitään. Nyt vaan tehdään ja kokeilla ja sitten saa taas nauraa. No niin, nyt tää on kovettunut ja otetaan nämä pois. Tuntuu ainakin irtoavan ihan helposti. En tiedä mahtuuko vetämällä pois. Pitää varmaan hajottaa tämä. No niin, tämähän onnistui todella hyvin. Kun vähän lämmitti näitä täältä yläpäästä, niin silloin nämä lähti helposti pois. Nyt on kyllä hyvän näköinen tuo sisäseen. Sinne vaan jäi tommoset nurkat tonne. No nurkat on vähän koholla. Tuskinpa vaikuttaa mitenkään. No niin, nyt olisi valmis tämä epoksointihomma. Mä pyöristin nämä kulumat tästä. Monethan vakiosylintereistä viilaa näitä helmoja silleen teräviksi, mutta se on täysin turhaa touhua, sanon minä. Näillä huuhteluiden alaosilla ei ole suurtakaan merkitystä, vai olisiko paljon mitään merkitystä. Se riittää, että se on tämmönen jouhevan pyöri ja tämmönen tylyyppä. Ja sitten mä mittasin tämän männänrenkaan katkosvälyksen. Tästä näkee tosi hyvin, että kuinka kulunut tää rengas taas se mäntä on. Jos se mäntä on vaihdettu samaan aikaan kuin tää rengas. Ja tämä pitäisi olla noin 0,2 milliä silloin kun se on uusi. Ja nyt tämä on 0,4 milliä. Tuo ei ole vielä hirveän paljon, mutta tää kannattaisi vaihtaa. Tämä nyt varmaan jonkun verran syö tehua, mutta se ei minusta pitäisi syödä vielä kovin paljon. Sitten jos tää katkosväljys kasvaa johonkin milliin, niin silloin se syö jo ihan tuntuvasti tehoja. Ja tällä männänrenkaalla on nyt ajettu 2 kisat. En kyllä tiedä yhtään paljonko se on tunteena tai kilometrein. Kilometrinä varmaan alle 100. Bensalitroina varmaan joku 30 litraa bensaa. Mutta mä en nyt vielä vaihda tätä, kun muuta se sotkisi tämä epoksitesti. Kokeillaan ensin tämä. Joo, nyt ostaa sylinteri tällä paikalla. Ja nyt siellä on yksi kohtalaisen iso ongelma, joka ei vielä tee mitään, mutta jossain vaiheessa saattaa tehdä. Eli nyt mulla on se männänrenkaan katkoskohta tuossa sivulla. Tuossa näkyy tollanen naarmu, niin se on tuossa kohti se katkoskohta. Se on nyt huuhtelujen välissä. Ja se on ollut tuossa koko ajan, mutta nyt kun se männänrengas kulluu, niin se pää valluu tuonne tuota aukkua kohti. Ja nyt mä yritin sitä tarkkaan katsoa, niin se on niinku ehkä millin vaijaa siitä aukosta. Niin sitten kun se kulluu tarpeeksi se pää, niin se tipahtaa tuonne aukkoon ja sitten tulee kyllä täystuho. Niin tuo pitää nyt aika pian vaihtaa. Sitten mä olin jo kattovina, että tässä oli jotakin jälkiä, että
se olisi jo pikkusen pullahtanut se rengas ulos, mutta en ole kyllä yhtään varma. Mutta testataan tää epoksihomma nyt äkkiä ja toivotaan, että se sen kestää vielä. Joo, ja sittenhän tuolla on pikkusen jotakin rösöä tuolla yhdessä aukossa tuossa epoksissa. Ja sitten noissa P-aukoissa se on vähän se ylempänä mitä tuo möntä. Se näyttää nyt tässä kamerassa oikeasti pahemmalta mitä se on. Mutta enpä mä nyt usko, että tuo hirveästi vaikuttaa. Kyllä se olennaisin muutos pitäisi olla nyt tuo sisäseinä. Jos näyttää siltä, että tää toimii, niin viimeistellään vielä paremmin tuo. Noniin, nyt se on valmis käynnistykseen. Nyt on siis tehty se, mitä jotkut sanoi jo pari vuotta sitten, että ne on liian isot ne huuhtelulähöt ja virtausnopeus on liian pieni. Ja mulla tuli semmonen mielikuva, että tai joku taas sanoi, että nelitahtimoottoreissa on todettu tärkeäksi, että ei saa olla liian iso kanava tai muuta se virtausnopeus laskee. Niin sitten mulla tuli mielikuva, että nelitahtiukot väittää, että se pitää olla se virtausnopeus. Joten nyt katsotaan, onko mitään merkitystä. Hirviästi täytetty niitä. Silmämääräisesti siinä on ihan massiivinen ero. Mutta onko tehokäyrässä mitään eroa? Olivatko nelitahtiukot oikeassa? Ja nyt tämä annan omaa veikkauksen ja kyllä se on taas se, että ei vaikuta. Tai en tiedä. Ehkä se voisi pikkusen parantaa. Mutta luulen, että enintään 0,3 heppaa auttaa. Niin joo, ja edellisestä kerrasta ei ole muutettu mitään muuta. Siinä on edelleen tää lyhyt imukaula, missä on se vuoto. Ja sitten muistaakseni se 135 suutin, mikä oli vähän liian pieni. Että jos tää ei heti toimi hyvin, niin kokeillaan vielä pallattaa se vanha imukaula ja suuti. Niin sitten nähdään, että auttaako se. No niin, katsotaanpa kuinka kävi. Kyllä nyt jännittää kyllä niin paljon. En oo vielä kattonut sitä. Onko virtausnopeus tärkeä juttu vai onko se taas ketuutuksen suurketuutus? Joo no, siinä on ensimmäinen, eikä oo ennätys. Joo, nyt alkaa vaikuttaa, että nyt alkaa naarottaa. 12,2 kylmänä. Keskimmäisellä voi olla 11,9. Ja katsotaanpa sitten edellinen. Tässä oli edellisen testin 3. veto. Ei eroa, ei eroa, ei eroa. Ja huonompi täällä. Kyllä se vaan on. Tämä moottori, tämä on ihmeellinen. Se huijaa niin hyvin. Sitä mukaan kuvittelee, että sieltä kun viilaa niitä huuhteluita tai täyttää epoksilla. Silmä katsoo, että tuosta virtaa nyt hyvin ilma ja tehiä tulee ja monta tuntia menee siihen hommaan, mutta sitten kun kokeillaan, niin todellisuus on pikkusen eri. Eli se on puoli heppaa laiskempi tai hyvinkin periaatteessa melkein samaa, mutta puoli heppaa vähemmän huipputehua. Mä haluaisin päästä tähän nyt semmosen naaruhyrskähyksen, mutta ei nyt jotenkin lähe. No joo, mutta ei anneta vielä tuomiota. Tuossa on nyt tuo vuoto ja sitten se suuti on pieni. Vaihdetaan tähän nyt ne osat, mitkä siinä ennätysvejossa oli. Joo, eli nyt kävi sillä, että mä oon hukannut sen alkuperäisen imukalan kumiosa. Niin laitetaan vielä tää lyhyt takaisin. Mä teen tämmösen metallisen pannan tähän ja sitten tiivistemassaa. Niin jos se nyt pitäisi vähän paremmin.
eli nyt on sitten lopullinen tuomio. Siinä oli kyllä vieläkin imuvuotoa. Ei se oikein toimi tää 3D-tulostettu imukaula. Sillä pitäisi olla joku metallivahvike sisällä. Olivatko nelitahtiukot oikeassa? Tuossa on ensimmäinen aika hyvää 12,7. Mutta tuohon se on päässyt ennenkin. Kyllä se on nytten parempi. No niin, verrataanpa nyt se edellinen paras, missä on myös 140 suuti ja sitten oli se vanha pitempi imukaula. Kyllä näyttää siltä, että nelitahtimiehet eivät olleet oikeassa. On se kyllä parempi täällä kuitenkin. Näissä vetoissa se on siis pikkusen jo lämmennyt se moottori. Tuo vanha oli 12,1 ja nyt on 12,4. Ja verrataanpa sitten niitä ensimmäisiä vetoja, missä se on aina kaikkein tehokkain. Nyt tuli 12,7. Ja vanha on 12,5, mutta se on tästä parempi. Mutta se imuvuoto saattaa vaikuttaa näihin keskikierroksiin. Mä oon huomannut, että silloin kun se käy laihalla, niin se vaikuttaa eniten tähän keskialueeseen, mutta täällä ihan ylhäällä se saattaa olla jopa parempi silloin kun se on laihalla. Ja nyt jos katsoo uudestaan näitä, missä se moottori on jo vähän lämmennyt. Mä sanoisin, että näitä pitäisi pystyä vertailemaan aika hyvin. Niin kyllä se nyt on pikkusen auttanut. Mutta yllättävän vähän. Ja ero on se 0,3. Se oli se minun veikkaus. Joo. Eli etes niitä huuhtelulähtöjä täyttämällä niin ei päästä yhtään ylöspäin. Minun mielestä ne jättimäiset huuhtelulähöt, niin ne on niinku se kaikista selvin ero tässä mun pytyssä, jos vertaa semmoiseen normaaliin pyttyyn. Ja toinen ero on sitten se P-kanava, joka on paljon leviämpi. Jos miettii, että jos se virtausnopeus olisi jotenkin tosi tärkeä juttu, niin nyt jos ne on pienennetty puoleen ne kanavat, niin olisi luullut, että olisi tullut paljon isompi ero. Mutta no, ehkä se on silti kuitenkin sentään parempi. Voi harmin paikka, ei saa vieläkään sikaaria. Seuraavaksi palataan tuohon kuivakytkin aiheeseen vielä vähäksi aikaa. Mä olin siis tehnyt se epoksihomma ennen tuota kuivakytkintä. No niin, eli kuivakytkin pettymys oli hirvittävä ja nyt se tuntuu kyllä lähes mahdottomalta, että miten se voi olla, että se ei aata. Ja mulla on käynyt monesti aiemminkin näin, että joku muokkaus ei aluksi aata yhteen tai sitten se vaan huonontaa. Mutta sitten sieltä löytyykin joku ihme juttu, minkä takia se teki sillä. Ja nyt mä haluan varmistaa, että se ei vaan johdu sitä öljytasosta. Mutta siinä on semmoinen hypoteettinen mahdollisuus, että vaikka mä pistin 1,5 desiä vähemmän öljyä, niin se on liian vähän, että tämä kytki ehkä nielee enemmän. Niin jos se öljytaso on nyt korkeammalla, mitä se aluksi oli, niin se aika varmasti lisää niitä häviöitä sillä vaihteistossa. Tosin en kyllä mitenkään usko, että se voi olla siitä, kun se tänne meni vaan 4 desiä öljyä. Se on kyllä tosi vähän. Mutta nyt mä mittasin, että se alkuperäinen öljytaso on suunnilleen tässä. Se on 55 milliä tästä kopan pohjasta. Niin nyt mä porraan tuohon reijän ja laitan semmosen tasoruuvi siihen. En jaksa edes irrottaa tätä koppaa. Mokomokin pettymysgeneraattori. Ei haittaa, jos sinne menee vähän lastua. Sitten katsotaan, että onko se taso nyt varmasti oikein. Juu, ei sieltä tuu mitään. Ei se voi olla siitäkään. Mutta en tiedä, voisiko sitten olla, että jos siellä on liian vähän öljyä, niin lisääkö se sitten kitkaa siellä niin paljon. Vähän kyllä epäilyttää sekin. Miten se öljymäärä voisi sillä niin lineaarisesti muuttaa sitä. Musta tuntuu, että se pikemminkin tekisi niin, että se on aluksi normaali, mutta sitten pikkuhiljaa se alkaa leikkaamaan kiinni, jos sillä on liian vähän öljyä. No niin, ja kokeillaanpa nyt vaihtaa ne ATF-öljyt sinne. Kokeillaan vielä sekin, että jos se johtuu siitä, että on liian vähän öljyä. Ja sitten jos se ATF auttaisi. Ei varmasti auta. Ja tämä öljy on siis sitä Castrolin MTX moottoripyöriin tarkoitettua vaihteistoöljyä. Tämäkin on kyllä melko lirua. Ei tämä ole kyllä millään tavalla jäykkää. Ja sitten laitetaan tätä automaattivaihteistoöljyä. Mä teen semmosen pienen huuhtelun, että mä laitan pari desiä ensin ja sitten vähän pyöritän sitä.
ja sitten otan ne ulos. No niin, ja nyt katsotaan paljonko menee, että se tulee tuosta tasopropuusta ulos. Tää ei mennyt paljon mitään. Meni 2,5 desiä. Nyt en kyllä ymmärrä, en sitten yhtään. Siis mä laitoin sitä alkuperäistä öljyä 4 desiä ja se ei tullut ulos tuosta. Ja nyt muuten vuotaa tuolta kytkimen takkaa. Voi voi. Tämähän oli fiasko. Vaikka eiköhän sinne niin, että se valluu tästä tonne. Siellä on joku potero. Että tuo on niinkö, se ei vielä ole oikeesti täys. En tiedä. Kokeillaan täyttää vähän lisää ja sitten avataan tää ruuvi. Joo, kyllä tuo tarkistusreikä nytten kuivahti. Siinä on varmaan vaan joku potero. Mutta kyllä sinne nytten meni niinkö aika lailla se 5 desiä. Elikkä se oli ehkä desi vaijaa. Joo, ei vaikuttanut öljy. Ekalla vetäisellä tuli tasaa sama tulos. Ja sittenpä se alkoi taas laiskistua. Tuon verran laiskistui taas. Sillä on varmaan jotkut tunteet, että se oli menossa jo nukkumaan, niin mä häirittin sitä. Vaihtoin öljyt, niin se meni taas vaan huonommaksi. En tiedä mikä on tällä kertaa syynä. Vaikea uskoa, että ne öljyt. Mä luulen, että tuo rengas oli nyt vähän vinossa tuossa päällä. Voi voi. Eipä se ollut. Kuiva kytki ei pelitä, vaikka on öljytasokin kohdalla. Ja nyt se tosiaan vuotaa tuosta. Nyt se ei ole enää kuiva kytki. Nyt se varmaan se kotelon tiiviste vuotaa. Mutta siinä on itse asiassa mahdollisuus, että sitä tulee myös sitä kytkimen sitä työntötapiin välistä, kun mulla ei ole siinä tiivistettä. Mä toivon hartaasti, että se vuotaa siitä, koska se on helppo korjata. Siihen vaan joku tiiviste, joku kumirengas. Sitten seuraavaksi mä alkoin epäillä, että vaikuttiko bensan lämpötila. Se kytkimen asennus kesti niin kauan, että sillä väliin se bensa ehti lämmetä tuolla tankissa jonkun verran. Mä tulin seuraavana päivänä koettamaan uudestaan ja se bensa oli taas pakkaskylmää. Mutta eipä silläkään ollut minkäänlaista vaikutusta. Sitten sen jälkeen mä kokeilin vielä, että paljonko se öljytaso itsessään vaikuttaa. Mä otin pari desiä pois sitä öljyä, että siellä oli enää 3 desiä. Mutta sitten kävi tällainen. Elikkä tuo Magneto-Stefan alkoi vuotamaan. Siinä tuli hetkellinen toivon kipinä, että olisiko se vaikuttanut tuohon tulokseen. Joo, taas Stefan näyttää silmämääräisesti eheiltä, mutta onhan tuossa öljyä. Mä oon laittanut sen toisinpäin kiinni mitä yleensä. Tuo jousi on nyt ulkopuolella. Ja tästähän on nyt varmasti 1001 mielipidettä, että kummin päin nämä pitää laittaa vai onko sillä mitään väliä. Minun mielestä sillä ei ole väliä, kun tuolla sisällä on vaihteleva paine. Ja mun mielestä mä oon nähnyt, että nämä saattaa olla joskus toisinpäin, eikä se haittaa mitään. No mutta ehkä tämä nyt sitten, voisiko tämä nyt olla kuitenkin väärinpäin. Joo, ja tämä on semmonen Most-merkkinen kallis Racing punainen tiivistä ja ei kestä. Elikkä tässä on nyt uudella Stefalla. Ja paljonko oli sillä vuotavalla. Hädin tuskin näkee edes eruu. No, sepä ei yllätä. Mä oon huomannut jo aiemmin, että tommonen imovuoto on paljon pienempi juttu mitä luulis. Se on ongelma lähinnä tyhjäkäynnillä ja pintakaasulla. Ja sitten oli enää viimeinen epäilys jäljellä.
Eli olisiko se mun itse suunniteltu tiiviste aiheuttanut sillä niin paljon kitkaa, että se olisi vienyt ne tehot? Sitä oli jotkut epäillyt sillä kommenteissa. Semmoisen huomasin, että tässä öljyssä on ihan älyttömästi hileettä. Metallihileettä. Tänne kyllä varmaan pääsi jonkun verran pölyä siinä, kun mä tein näitä osia ja sitten koesovitin. Mutta kyllä tuolla on niin paljon, että ei kyllä näytä oikein normaalilta. No niin, ja onko omatekoinen tiiviste sulon? Söikö se meidän tehot? Ja eihän tuo kyllä näytä yhtään siltä, mitä se oli asentaessa. Tuohon on tarttunut vihiriä ja sitten oorenkasta. Ja sitten siinä on tommonen ura kulunut siihen. Mutta on se kyllä mahdottoman liukas. Ei uskoisi, että siinä olisi paljon kitkaa. Ja sitten tää kopaa oorengas. Sekin on värjäytynyt. Se on mennyt ihan epämuotoiseksi. Sitten on tullut kantikka 4 muotoinen. Juu, no, havaittavissa on ongelmia. Eiköhän se oo siellä oikeesti sulanut. Elikkä varmasti on syönyt jonkun verran tehua. Mutta sitä ei sitten tiedä, että miksei se on lähtenyt paranemaan, jos se on näin paljon kulunut. Elikkä eipä se näköjään toimi, vaikka siinä on teflonia. Kyllä mä tiesin, että siihen voi laittaa semmoisen Stefaa. Mutta kun tuossa on vain 6 milliä tilaa, mä kyllä onnistuin löytämään semmoisen, justiinsa löytyi 6 milliä paksu Stefa. Mutta sitten mä ajattelin, että tää oorengas mahtuu siihen paremmin. Ja jos tämä toimii, niin tää saattaisi olla parempi. Mutta eipä se toimi. No niin, nyt se on kasattu ilmasta ja tiivistettä. Sieltä nyt tippasee öljyä, mutta ei mitään merkitystä. Nyt on kuivakytkimen viimeinen toivo. Kyllähän se on pakosti vaikuttanut siellä. Mutta mä en siltikään olisi niinkään varma, että se tulee nyt mitään läpimurtoa, koska jos se oli jo niin paljon kulunut se oorengas, mutta se ei siltikään antanut enempää. Ei siinä välttämättä mitään ihmettä kyllä tuu. Toivotaan, että tulee. Eli vanha ennätys oli 12,8, mutta se oli semmoinen tuuriveto. 12,6 pitäisi olla aika normaali. Että jos nyt tulee vaikka 12,9, niin kyllä tää silloin auttaa tää kytki. Menispä 13 rikki. Silloin lähtee sikaari. No niin, hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä? Mikään ei vaikuta. Siinä on päällekkäin edellinen kokeilu ja sitten tuo ilmasta ja tiivistettä. Jälleen kerran arvasin oikein. Pessimistinen arvaus oli oikea. Ei minkäänlaista erua. Eli ei se tehnyt se tiivistekään enää mitään, kun se oli jo kulunut pois. Eli nyt näyttää siltä, että tämän kuivakytkimen takia on nyt menetetty pysyvästi joku 0,2 tai 0,3. Hyvä, että mä en ehtinytkään laittaa tuota ylöspäin. Mä pidän siinä vähän semmoista varaa, että ei niin innoissaan lisätä sitä. Se on kyllä ihan mahdollista, että se tehohäviö johtuu jostain muustakin. Se voi johtua tuosta kaasarista. Mutta se ei nyt tehnyt mitään oikkuja tällä kertaa. Se ei rökeiltänyt mitenkään. Ja sitten kun tuo bensan lämpötilakaan ei näyttänyt vaikuttava. Ja nyt mä en enää oikeastaan edes ihmettele sitä, että miksi tää kuivakytki ei auta. Niin kuin sillä kommenteissa jotkut selittikin, niin sehän vaan heittää ne öljyt pois siitä päältä ja eipä siinä silloin mitään isoja häviöitä oo. Mutta kyllä tämä on tosissaankin vähän mysteeri, että miten se voi olla nyt laiskempi. Niin tämähän se leviää sillä, että mä vaihan taas sen vanhan kytkimen takaisin. Katsotaan milloin sen jaksaa tehdä. No niin, ja seuraavassa jaksossa aletaan tekemään uutta sylinteriä. Ja tähän tulee muutamia erilaisia parannuksia. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mä aion kokeilla tehdä 3 sylinteriä kerralla. Ja kaikkiin tulee erilaiset huuhtelukanavat. Yritetään minimoida se mahdollisuus, että ei tule läpimurtoa. Jonkun näistä täytyy olla se ultimaattinen tehokattila.
Voi ei halakes. Voi ryökäle.